Soitti vanha Väinämöinen. Ei ollut sitä metsässä, jalan neljän juoksevata, koivin koikke lehtavata, ku ei tullut kuulemahan iloa imehtimähän. Oravat ojenteli he, lehväseltä lehväselle, tuohon kärpät käänteli he, ajoilleen asetteli he. Hirvet hyppi kankahilla, ilvekset piti iloa. Heräsi susikin suolta, nousi karhu kankahalta, petäjäisestä pesästä, kutiskosta kuusisesta. Susi juoksi suuret matkat, karhu kankahat samosi. Joutsenet sulilta soilta, pieniäkin peiposia, lintuja livertäviä, sirkkuja sata lukuisin. Ilmassa ihastelivat, hartioilla haastelivat, tehessä isän iloa, soitellessa Väinämöisen. Itse ilman luonnottaret, ilman impyöt ihanat, iloa imehtelivät, kanteloista kuuntelivat, mikä ilman vempelellä, taivon kaarella kajotti, mikä pienen pilven päällä, rusoreunalla rehotti. Tässä oli ote Kalevalasta. Tervetuloa Tarinoita Kainuun Korpimalta podcastiin. Minun nimeni on Mervi Seppänen, ja tässä jaksossa minulla on ilo haastatella Vienan Reitti ry:n puheenjohtajaa Paavo Kerästä. Paavo kertoo Suomussalmen roolista Kalevalan synnyssä sekä Vienan Reitin merkityksestä kalevalaisuuden leviämisessä. Tervetuloa Paavo, ja kertoisitko hieman itsestäsi ja suhteestasi kalevalaisuuteen? No joo, minä olen alkuperäinen suomussalmelainen Vuokista lähtöisin ja työelämän tehnyt Kainuun maakuntaliitossa, maakunnassa tai liitossa nykyisin ja nyt ollut muutaman vuoden eläkkeellä. Työn kautta mulle on avautunut Kalevala sillä tavalla, että kun työssä joutuu tutkimaan Kainuun historiaa, kulttuurihistoriaa ja sen merkitystä, niin on tullut entistä selkeämmin esille se, että Kalevala on tavallaan myöskin se kivijalka, jolle tämä Kainuun kulttuuri ja koko maamme kulttuuri perustuu. Ja sitä taustaa vasten tämä Kalevala on pikkuhiljaa mullekin avautunut ja tullut entistä mielenkiintoisemmaksi. Ja olen halunnut siihen tutustua ja se on antanut hyvin paljon uutta pohdittavaa siis maakunnan historiaa ajatellen ja myöskin omaa historiaa ajatellen. Tuo katkelma, jonka tuossa äsken luit, niin kuvaa minusta hyvin oleellisella tavalla Kalevalan sisältöä. Eli se on, kertoo siitä, kuinka Kalevalan sankari Väinämöinen on suuri hengenjättiläinen. Hän pystyy laulamaan ja soittamaan sillä tavalla, että koko luomakunta kuuntelee hänen lauluaan ja pysähtyy kuuntelemaan. Tällä tavalla voisi sanoa, että Kalevala eroaa näistä muista kansalliseepoksista, Iiliasta ja Odysseista ja muista siltä osin, että kaikki nämä muut kertovat sotaisia tarinoita, sotasankaritarinoita. Sen sijaan Kalevala pohjautuu hyvin pitkälle tämmöisen hengen luomiseen ja siihen, että miten hengen ja ihmisen tämmöisellä hyvällä työllä on suuri merkitys ihmiskunnan kehityksessä. Esittelisitkö, Paavo, hieman tätä paikkaa, missä me nyt olemme? No niin, me istumme nyt Kajaanin raatihuoneella. Tämä on Kajaanin vanhin rakennus tällä hetkellä, joka on perustettu 1831, eli pari vuotta aikaisemmin, ennen kuin Lönnrot tuli tänne kaupunkiin asustelemaan. Ja tämä tosiaan perustettiin raatihuoneeksi aikaisempien raatihuoneiden tilalle. Ensimmäiset raatihuonethan perustettiin heti Kajaanin kaupungin perustamisen jälkeen 1660-luvulla. Mutta tämä on sitten säilynyt tämän viimeiset 200 vuotta tämmöisessä ihan siinä alkuperäisessä muodossaan, että siinä mielessä tämä liittyy nyt sitten myöskin Kalevalaan sen takia, että tätä ylläpitää nyt Elias Lönnrot-seura, jossa minulla on ollut tilaisuus olla mukana. Ja tämä vaalii myöskin Elias Lönnrotin historiaa Kajaanissa ja Kainuussa.
Ja siinä mielessä, niin kun puhutaan Kalevalasta ja Elias Lönnrotista, niin olemme oikeassa paikassa tätä asiaa pohdiskelemassa ja keskustelemassa. Kertoisitko, Paavo, lisää, kuka Elias Lönnrot oli ja mikä hänen roolinsa on Kainuun historiassa? No, Elias Lönnrot on tosiaan Suomen eräs kaikista tärkein merkkihenkilö, nimenomaan siis Kalevalan kokoajana ja muiden tämmöisen kansan runojen keräjänä. Elias Lönnrotin ansiosta nimenomaan meillä on Kalevala olemassa. Ja Kainuu liittyy Kalevalaan siinä mielessä, että Elias Lönnrotin työ tapahtui, tämä keräystyö tapahtui nimenomaan sinä aikana, jolloin hän oli täällä piirilääkärinä 1833 parinkymmenen vuoden ajan, 1833-53 välisenä aikana, jona aikana tuo Kalevala syntyi. Elias Lönnrothan keräsi Kalevalan pääasiassa tuolta Vienan Karjalasta nämä runoainekset. Mutta tässä yhteydessä mä haluaisin kyllä korostaa myöskin Suomussalmen ja Kuhmon ja Kainuunkin roolia näiden runojen keräämisen saralla. Nimittäin siitä vähemmän on tutkittu. Nimittäin Lönnrothan todella niin kuin noissa matkakertomuksissaan kertoo vain muutamia tämmöisiä henkilöitä, joilta hän näitä runoja on saanut. Arhippa Perttunen, Ontareen Malinen ja Kieleväinen ynnä muut tuolla Vienan suunnalla, rajan toisella puolella. Mutta hän keräsi myöskin runoja tältä Kainuun suunnalla. Ja itse asiassa jo muutama vuotta aikaisemmin, ennen kuin Lönnrot tuli tänne Kainuuseen ja ryhtyi keräämään näitä runoja, niin oli tämmöinen kansatieteilijä, pappi, kun Utsjoen kirkkoherra Pelman, joka kävi Vienassa. Hän tuli tuolta Oulun suunnalta ja tuli Kainuuseen. Ja hän kertoi omissa matkakertomuksissaan siitä, että hänellä oli aivan hämmästyttävä kokemus se, että kun hän tuli Kainuuseen, ja mitä lähemmäksi rajaa hän tuli, sitä enemmän löytyi kansanrunoutta ja runolaulantaa, jota lännessä ei enää tunnettu. Eli toisin sanoen Kainuussa oli vielä siis 1830-luvulla, silloin kun Lönnrot täällä eli, niin vielä siis kansan suussa hyvin paljon tämmöistä runoainesta, joka tuli niin kuin ihan luontevalla tavalla. Itse asiassa Lönnrotin se neljäs runonkeruumatka 1834 syyskuussa, siinä hän poikkeuksellisen pitkään kertoo sitä, kuinka hän Suomussalmen vuokissa pysähtyi, oli siellä yötä Kinnulanniemessä, niin hän tapasi siellä useita tämmöisiä paikallisia henkilöitä, jotka kertoivat hänelle kansanrunouteen liittyviä sanontoja ja kertomuksia. Ja tuossa matkakertomuksessaan hän kertoo, että siitä olisi tullut aika paksu romaani, jos minä kaikki nämä olisin ylös kirjannut, mitä hän siellä vuokissa keräsi. Eli toisin sanoen siis mä haluan sanoa sen, että vaikka Kalevalan runot kerättiin pääsääntöisesti Vienan Karjalasta, niin kyllä Suomenkin puolella näitä runoja osattiin. Ja tämä on semmoinen asia, joka pitäisi vielä tarkemmin tutkia. Siis näistähän osa on jo ylöskirjattu Lönnrotin toimesta, mutta myöskin muiden toimesta tämä runoaines, jota vielä 1800-luvulla Suomussalmen ja Kuhmon seutuvilla oli, niin ne pitäisi tarkemmin tutkia ja laittaa ylös. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta. Kun Elias Lönnrot keräsi näitä tarinoita, niin mitenkäs niistä sitten ihan syntyi Kalevala? No, se oli pitkällinen prosessi siltä osin, että nythän tiedetään, että Lönnrot keräsi näitä. Hän kävi Vienassa kokonaista 9 kertaa. Mutta kaikista tärkeimmät
retket oli silloin 4.5. retki 1833 syksyllä ja sitten 1834, jolloin hän tapasi tuota, nämä tärkeimmät runon ruhtinaat, niin kuin Arhipa Perttuset ja kumppanit. Hänellä oli jo aineksia olemassa sitä ennen. Muun muassa Kainuussa hän oli kerännyt näitä tarinoita Väinämöisestä, Joukahaisesta, Lemminkäisestä ja myöskin tuota, muista Kalevalan sankareista, mutta hänellä ei ollut vielä niin kuin syntynyt semmoista jäsentynyttä kokonaisuutta, miten nämä tarinat liittyvät toisiinsa. Ja Arhipa Perttusen haastattelu 1834 huhtikuussa niin kuin tavallaan sai nämä tarinat niin kuin Lönnrotin päässä oikeaan järjestykseen ja sen pohjalta hän sitten tuota, syksyllä 1834 virkavapaalla kirjoitteli sen niin sanotun vanhan Kalevalan, joka sitten hän allekirjoitti Hövelössä helmikuussa 1835. Ensimmäinen Kalevala sitten meni painoon ja sehän tuli sitten julkisuuteen myöhemmin syksyllä. Eli kaikki nämä tarinat, joita Lönnrot kokosi Kalevala, ne perustuu kansanrunoihin, kansan parissa syntyneisiin tarinoihin, mutta Lönnrotin rooli oli se, että hän pystyi ne laittamaan oikeaan järjestykseen. Ja sen takia Kalevalasta syntyi niin kuin tämmöinen kokonaistarina, jossa on alku ja loppu. Että se on se Lönnrotin rooli Kalevalan. Että se on Lönnrotin teos siinä mielessä. Miten Paavo näkisit Kalevalan, että mikä on Kalevalan merkitys Suomussaamen historiassa? Niin kuin mä tuossa jo sanoin, niin siis se on erittäin, erittäin suuri ja se on semmoinen sarka tavallaan, joka pitäisi vielä niin kuin kunnolla selvittää. Mutta että lähtökohta on se, että tuota, Kalevala-aineksia kerättiin kaikkialta Kainuusta ja minun mielestä eniten juuri rajan pinnasta Suomussalmelta Kuhmosta. Joskin Lönnrot ei itse tarkkaan kertonut siitä, mistä hän näitä runoja keräsi. Mutta minun mielestä tämä olisi mielenkiintoista kyllä jatkossa niin kuin vielä tarkemmin selvittää, että mitkä nimenomaan tuon Kalevalan runot olisi syntyneet nimenomaan näiden suomussalmelaisten kansan suussa tai elänyt siellä suomussalmelaisten pitkässä tarinankerronta perinteessä. Sen lisäksi, että Paavo, toimit Elias Lönnrot-seurassa, olet Vienan reitti ry:n puheenjohtaja. Mitenkäs sinä siihen olet päätynyt? No se kaikki tietysti on sattumaa, joskin tuota, minua Vienan reitti on kiinnostanut siis ihan lähtökohtaisesti siitä, että itse olen sieltä Vienan reitin läheltä kotosi ja jo aikanaan puhuttiin, Vienan reitti kulki siellä ihmisten mielissä tai ajatuksissa puhuttiin Lönnrotin polusta. Ja tuota, se on tietysti minua kiinnostanut pitkään, että miten tämä nyt Lönnrotiin liittyy. Ja tuota, Vienan reittihän tosiaan liittyy Lönnrotiin oleellisesti sen takia, että nimenomaan Vienan reitin kautta Lönnrot nämä runoainekset sieltä Vienan Karjalasta keräsi Lönnrotin Vienan reittiä pitkin. Vienareitti yhdistys perustettiin neljä vuotta sitten ja tuota, minä siihen sitten olin jo ollut aikaisemmin näitä tavallaan reitillä tapahtuneita patikointitapahtumia ja kulttuuritapahtumia järjestämässä, niin minut sitten siihen tavallaan niin kuin laitettiin puheenjohtajaksi, mutta että meillä on erittäin aktiivinen yhdistys. Meillä on erittäin, voisi sanoa, että valtakunnallinen yhdistys siinä mielessä, että meillä on jäseniä eri puolilta Suomea. Ja tuota, mutta Vienan reitistä voisi sanoa sen, että tuota, Suomen puolella Vienan reitti käsittää tämän polkureitin, joka lähtee sieltä Vuokin Kuhmon tieltä Vängänvaaralta aina rajalle saakka. 27 kilometriä pitkä polkureitti, joka on suojeltu reitti, museovirasto
ja valtioneuvosto on sen suojellut muinaismuisto lailla suojeltu yhdistyksen eräs tärkeä tehtävä on tietysti tämän suojelun lisäksi sen matkailun kehittäminen ja tämän reitin kulttuurihistoriallisen arvon esille nostaminen. Pitää muistaa se, että tämä Vienan reitti ei ole pelkästään niin kuin Lönnrotin reitti, vaan se on myöskin, voisi sanoa, että Suomussalmen asutuksen kulttuurihistoriaan liittyvä reitti. Nimittäin kun puhutaan Vienan reitistä, niin se tarkoittaa tätä polkureittiä plus sitten vesireitistöä. Ja tämä vesireitti on siinä mielessä merkittävä, että se yhdistää Vienanmeren ja Perämeren toisiinsa. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että kun puhutaan Suomussalmen asutushistoriasta, joka on 10 000 vuotta vanha, niin lähtökohtaisesti nämä ihmiset 10 000 vuotta sitten kulkivat idästä päin, länteen päin, sen takia, että jääkausi suli ja sitä myöten myöskin ihmiset tulivat riistan ja kalan muun antimien perässä länteen päin. Ja Suomussalmen ensimmäiset asukkaat tulivat todella niin kuin idästä päin. Ja Vienan reitti oli se luonteva kulkureitti, valtatie, jota pitkin kuljettiin. Että voisi sanoa, että Vienan reitti ei koske pelkästään tätä meidän historiaa, vaan siis sillä on myöskin tämmöinen esihistoriallinen merkitys. Ja sitä me olemme nyt sitten tämän lyhyen toiminnan aikana tuoneet voimakkaasti esille. Muun muassa tässä julkaisussa, polkujulkaisussa, joka on meidän yhdistyksen toimesta järjestettyjen seminaarien yhteenvetona tämmöinen kulttuurihistoriallinen teos, jossa kerrotaan Vienan reitin historiasta. Suosittelen. Mainitsit, Paavo, aikaisemmin, että järjestätte muun muassa seminaareja ja patikointimatkoja. Mitä muita toimintamuotoja Vienan reitti ry:llä on? No, nämä kaksi tietenkin on ne keskeiset toimintamuodot. Eli me haluamme tutkia, selvittää Vienan reitin kulttuurihistoriallista merkitystä ja roolia. Ja sen takia myöskin jatkossa niin kuin eri teemojen pohjalta järjestämme tämmöisiä asiantuntijaseminaareja. Ja sitten sitten tämä patikointi liittyy myöskin sillä tavalla, että jokaiseen patikointitapahtumaan liittyy myöskin tämmöinen asiantuntijarooli, jossa kerrotaan sen Vienan reitin luontoon liittyviä näkökulmia, mitä eläimistöön ja kasvistoon ja luontoon yleensä liittyy. Että meillä on aina ohjelmallinen tapahtuma, aina nämä patikointitapahtumat. Ja sitten perinteisesti on jo järjestetty kesäisin näitä kanottitapahtumia, jotka ovat olleet erittäin suosittuja. Oikeastaan tässä ne nyt sitten on nämä yhteiset, yhdessä järjestettävät tapahtumat. Sen lisäksi hän siellä käy tietysti omatoimisia patikoitsijoita runsaasti, joita me suosittelemme heitä entistä enemmän mukaan tähän toimintaan. Mainitsit myös Vienan reitin, että se on suojeltu. Onko se ihan kokonaan suojeltu? Joo, Vienan reitti on suojeltu siis siltä osin, että se on muinaismuistolailla suojeltu polkureitti, mutta se koskee vain sitä kapeata pientä polkua. Nyt me olemme neuvotelleet Metsähallituksen kanssa ja päässeet sopimukseen siitä, että Metsähallituksen omistamat maat sen polun ympäristössä on nyt suojeltu, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että noin puolet, eli 27 kilometristä 13 kilometriä on suojeltua aluetta, joka on ollut iso asia, kun tiedetään, että näistä asioista on pitkään kiistelty.
ja yhdistys sai tämän sopimuksen aikaiseksi. Sitten toinen puoli on tietysti yksityisten maanomistajien maat, joita toivomme myöskin saatavan suojelun piiriin, mutta se edellyttää tietenkin sitä, että yksityiset maanomistajat saavat myöskin korvauksen siitä suojelusta, ja me yhdistyksenä pyrimme auttamaan maanomistajia myöskin tämän tavoitteen saavuttamiseksi. Että tämmöinen iso tehtävä tässä on. Tietysti sitten tämän retkeilyyn liittyy myöskin se, että me olemme jo useamman vuoden ajan kehittäneet palveluja tuolla reitillä, että me olemme aika hyvin saaneet LEADER-rahoitusta ja sen rahoituksen turvin myöskin jatkossa sitten kehitetään koko ajan näitä palveluja, että mahdollisimman monet nuoret ja vanhat lapset ja vanhukset pääsevät tutustumaan tuohon ainutlaatuiseen hienoon maisemaan, joka Viinareitiltä avautuu. Kiitoksia oikein paljon, että olitte mukana, Paavo Keränen. Kiitoksia. Suomussalmen seutu on edelleenkin vahvasti yhteydessä Kalevalaan. Monet paikalliset paikannimet ja perinteet ovat jättäneet jälkensä eepokseen, ja paikalliset asukkaat ovat ylpeitä siitä, että heidän alueeltaan on periytynyt osia Kalevalan historiaa. Tämä oli tällä kertaa kaikki tarinoita Kainuun Korpimalta podcastin Kalevala-jaksosta. Kiitos Paavolle mukanaolosta ja näkemyksistäsi kalevalaisuudesta ja Vienan reitistä. Kiitos myös kuuntelijoille. Tämä podcast on tuotettu osana kulttuurihistoriasta nostetta Suomussalmen ja Kainuun matkailuun -hanketta, jota ovat rahoittaneet Kainuun liitto alueiden kestävän kasvun ja elinvoiman tukeminen -rahoituksella sekä Suomussalmen kunta ja Kajaanin ammattikorkeakoulu omarahoitusosuudella.